ja näin paketti tuolta ensimmäistä kaarroksesta tulee ulos ja 32 numerolla Jari Mäkelä Ääsäri LP Motorsport Tiijulaan ottaa kärkipaikkaa. Näin tullaan 99 numerolla Jari Pietinen Karstulasta ottaa siis kakkospaikkaa. Eli nämä 4 kuljettajaa. Ja keräily tuo sen, että 3 kuljettajaa per lähtö nousee mukaan välieriä. Eli liikkeellä olevista ajokeista vielä 1 karsiutuu. Ja tässä vaiheessa tuossa karsiutujen paikalla on pahimmin kiinni Mika Kuoppala. Turva.com Volvollaan. 32 numerolla Mäkelä edelleen kärjessä 99 Pietinen kakkosena, sitten 7 Kaikkosen Sami kolmospaikalla. Näin ruutulippu heiluu, kertoo, että Mäkelä nousee 99